Kun morjon vaan. Tosi joutuu kuota tälleen sisälle ja tämmöisellä isolla kameralla, kun mä oon kuvannut kaikki viimeiset videot autohytistä GoProlla. Tosiaan nyt on lauantai eilen. Illalla tuli myöhään kotiin ja tyttökaveri tuli meille ja pääsyötiin pizzaa ja ei oikein tehty mitään. Mentiin aikaisin nukkuun ja Emma lähti töihin nyt aamulla ja tänään mun pitäisi kuvailla Komiat-lehdelle vähän videoja. Tänään mä ekaa kertaa perehdyin oikein YouTuben tutoriaalimaailmaan ja katsoin nyt miten saa parhaat asetukset Olympus OMD. Sori, mun mikki oli tietokoneessa kiinni, kun mulla ei ole tosiaan sellaista kunnon mikkiä tohon mun tietokoneeseen, niin mä laitoin tän mun Roden mikin tietokoneeseen ja yritin äänittää jotain tohon yhteen videoprojektiin, mut ei siitä tullut yhtään mitään. Mun pitäisi ostaa varmaan semmonen mikä se on, joka laitetaan tietokoneeseen kiinni, semmonen kunnon mikki. Jokkiskausi on onneksi loppunut. Oli kyllä niin hektinen kesä sillä lailla, kun meni aina niin myöhään iltapäivälle toi vasikan ajo ja sit sen jälkeen tuli kotiin ja koitti ruveta laittaa autoja. Onneksi mun kaveri laittoi aika paljon niitä autoja mulle, et kiitos tosi paljon sille. Mä tosiaan ajoin 5 kisaa tuolla 600, minkä mä sain tuolta Reisjärveltä. Ja sitten yhden kisan mä ajoin 133 Viatilla, justiin sillä mitä mä esittelin tuossa keväällä. Se oli ihan paska, siinä oli 128 heppaa takapyöriltä, 155 nyt on niin vääntöä. Ei, mut ihan ok, niin kuin väännölle oli, mut ei se mennyt yhtään mihinkään. Ja sit oli, mä tein yhden suojatarjouksen, koska mä ajattelin, että jos mä saan sen suojalla pitää, niin mä laitan sen nettiautoon myyntiin sit, mut se meni kaupan. Mä en oikein tiedä ajanko mä noita talvijäätäkisoja, koska mä oon aina kumminkin vimppa vellihousu ja siellä jäähileissä on niin tympeä ajaa, kun ei siellä näe mitään. Pitää vähän kattoo. Ois mulla piikkirenkaat tossa. Elikkä täällä on touhutippa kauden jälkeen ja joo, tää sai nimen jossain kisois. On kyllä vähän surullisen näköinen, mitä pitää norratakoa ja takapäälle pitää tehdä jotain, pyörät ruveet makaa alle ja joo. Tämmösen 8,5 mä ostin mun kaverilta. Pitäis sillä ensi keväänä kans ruveta sitä ajamaan. Siinä ei kauhean isoja juttuja, on vähän pellihommia ja vähän vahvistaa koria, toi oli aika lahoja. On tää hyväskää? Onko pikkusen hyväskää? Hyvää! Tosiaan mulla nois Fiateissa on golfin moottorit. Yleensä nois jokkisautoissa on Fiatin moottori, Fiatin Twincam tai Volkswagenin, elikkä golfi. Volkswagenin moottori, elikkä golfilainen. Niitä nyt on Seatis ja Audis ja jone vanhois Audeis ja tämmösis ja sit jotkut ajaa bokserilla ja pösömoottorilla ja ite nyt ajan ainakin vielä noilla golfilaisilla, noin on silleen yksinkertaisia ja helppoi purkaa ja koota. Ei mulle tietenkään, mut jollekin. Tää nyt oli vaan tämmönen höpöttelyvideo, mut katsotaan seuraavassa videossa. Muistakaa tilata mun kanava, tykätä tästä videosta, se on tärkeetä. Ja seuraa mua IG's ja Snapissa. IG:hen tulee mun tavaramerkki tässä lähiaikoina. Ja Komiat-lehden kanssa tulee kans video tässä jossain vaiheessa ja mä laitan sit linkin kanssa mun Instagram. Elikkä palataan asiaan, se olisi moro!